Hei jätkä! Jätkä! Hei jätkä! Kuuleeks minua? Väsää! Helvettiä. Oiko toi Wasa-juttu on kyllä vanhaa? Hei, kato miten paljon habaa mulla on. Haista paska! Haista sä kussi. Oloisempi kuin sulla. Katos läski, mulla on tosi paljon faktaa tosta enkelistä. Ekaks. Sillä on tollanen karvanen persi. Mä sanoin sulle, se on sievä, niinku ennenkin. Okei. Se on sievä. Hei, sulla seisoo. Hoi! Syy kakkonen. Se ei osaa tätä. Hui, miten pieni mulkku tolla on. Hei! Ole hyvä perse, eikö se? Mua vituttaa niin kauheesti, että panukaa vittuun. Mä en kestä teitä hippejä. Haista paska!